Nyt olisi tämmönen hypisteltävänä tämmönen 30 vuoden jälkeen uusioversio Commodore 64. Tässä on semmonen laite, kun 89-luvulla eläneet nuorokaiset varsinkin niin on käyttänyt ja tutustunut, niin päässyt vähän pelin ja ohjelmoinnin maailmaan ja sitä kautta ohjelmointiin. Varsinainen tasavallan tietokone. Ja tämähän ei ole mikään kirppislöytö, vaan tämä on ihan uusioversio, uutta rautaa, mikä simuloi, tai ei se simuloi, vaan se rauta on jo vastaavaa kuin se on 80-luvulla ollut. Tässä masinassa on myös kaikki vanhat liittimet, mitä on 80-luvulla ollut. Ja tähän voi varmaan monet löytyy C-kasetteja vielä kaapista, niin voi kasettiaseman liittää ja vanhan lerppuaseman ja noita moduuleita. Tällä videolla katsotaan, unboxataan ja avataan tämä ja katsotaan vähän mitä sieltä löytyy ja hypistellään vähän ja semmoista pientä ensituntumaa. Niin, katsotaan mitä täältä jouluisesta kassista löytyy. Tommoset. Kovasti on pelkistetyn näköinen paketti. Mut kyllä täältä löytyy jotain tekstiä vähän, että Commodore siellä pitäisi olla. Avataan ja katsotaan. Joo, täältähän alkaa tulee vähän värikkäämpää boksia. No niin. Commodore 64 Ultimate. Retro Gaming Modern Power. Joo, ja sitten tästä löytyy 3 eri versio, BG, Starlight ja sitten tämmönen Foundation Edition. Tän pitäisi olla nyt Starlight Edition. Täällä on vähän, ei kun joo, tossa onkin ruksitettu se, että se on Starlight. Joo, katsotaan. Saadaanko me tää jostain suunnasta auki? Jaha, täältä tulee welcome back to the world of friendly computing. Okei. Jaha, mitäs täältä tulee? Jotain pahvilappua. Sitten täällä on joku pahvilaatikko. Jaha. Tarroja. C-kasetti. Mutta tää onkin USB-tikku. Sitten pussukka. Täällä on HDMI-kaapeli 2,5 metriä. Ja sitten on virtalähde. Tääkin on joku Starlight-versio vai? Kirkas. Itse masina. Löytyy tosta. Ja siellä on kirja. Aika painava. Jotain rautaa löytyy. Siinä läpinäkyvä versio. Mekaaninen näppäimistö. Hyvä tuntuma. Jämäkkä peli muutenkin. Liittimistä löytyy. Vanhaa laajennusporttia, moduuliporttia. Tuossa on video, vanhaa, analogista. Mitä kaikkea täällä onkaan. Kasetti saa tuohon. Sitten on vähän modernimpaa HDMI RJ45 saadaan verkkoon kone ja pari USBia. Täältä löytyy virtalähdepaikka ja vanhat perinteiset Atari-liitäntäiset peliohjaajan portit. Poveri. Sitten täällä on vielä jotain kirjallisuutta. Jaha, oikein kunnon kierreselkäinen käyttäjäopas. Käyttöönottoa ja esittelyä ja näppäimiä ja noita erikoismerkkejä ja sitten on vähän ohjelmointiakin, basic juttuja. Vähän koodinpätkä saattaa tulla tarpeeseen, jos innostuu vähän koodaamaan. Joo, kokeillaan sitten virra päällä. Meillä nyt ei ole sopivaa näyttöä tässä just.
hollilla, mutta kokeillaan nyt tätä näin sit ihan vaan. Aha, jotain tapahtus. Miten tää toimii tää powerinappula? Aha, tää ääniä tulee ja valoja. Toinen paketti täällä. Tuli tuolta Commodore-sivuilta tilattu samalla kertaa. Tällainen pallo löytyy ja tossa. Tästä täällä on jotain ruuvaria ja johdonpätkiä ja täältä löytyy itse laite, runko, Atarin liitännällä oleva joystick. Mihin täytyy itse asentaa pallo. Tässä toi yksi, siellä on jatkopala, saa vähän pidemmän varren, jos tykkää. Aika hyvän tuntunen. Mikrokytkimet on ja oikein hyvän oloinen. Joo, tää video oli tässä. Jos tykkäsit, anna peukkuu. Ja jos tykkäyksiä tulee paljon, niin ehkä jatkossa tehdään lisää jotakin vastaavaa tän kanssa. Edetään vaikka ihan TV-ruudulle asti. Kiitos jos katsoit loppuun asti.